Jokerit aloitti European Trophyn lopputurnauksen murskavoitolla. Viinissä pelatussa puolivälieräottelussa tšekkiläinen Ceske Budějovic kaatui luvuin 7-2. Jokerien tehokkaimpina häärivät kaksi maalia mieheen iskeneet Antti Kerälä ja Niklas Hart. Huomenna pelattavassa välierässä Jokerit saa vastaansa voittajan parhaillaan käynnissä olevassa ottelussa HC Plentsen Luulaja. Finaali pelataan sunnuntaina. No, me saatiin aika lailla niin kuin alussa joka paikasta maali, mitä saatiin luotua, ja sitten ehkä kaveri rupesi ylihyökkään ja siellä aukesi vielä lisää paikkoja meille ja sitten se vähän repesi siinä. Näyttäisi, että sä oot omimmillas näissä kansainvälisissä tämmöisissä peleissä, niin oliko näin kaksi maalia tänään? No, siinä oli vähän sattumaakin mukana, mutta oli totta kai kiva pelata, paljon tilaa ja ehkä vähän hitaampi tempo mitä SM-liigassa, mutta sopi mulle ihan hyvin. Viinissä Jokerit eteni European Trophyn loppuotteluun. Välierässä Luulaja kaatui huikean taistelun jälkeen. Ruotsalaiset menivät johtoon avauserässä Simon Hjalmarssonin osumalla. Toisen erän lopussa Ossi Väänäsen kuti nosti Jokerit tasoihin ja erän viimeisellä minuutilla Jarkko Ruutu iski taukonumerot 2-1. Päätöserässä Luulajan Ville Viitaluoma onnistui tasoittamaan ja ratkaisu haettiin jatkoajalta. Sen sankariksi nousi puolustaja Markus Nordlund, joka pommitti 3-2 voiton Jokereille. Huomisessa finaalissa Jokerit kohtaa voittajan parhaillaan käynnissä olevasta ottelusta Linköping Salzburg. No, ihan hyvältä tuntuu, että kun tätä turnausta lähdetty voittaa, meidän jätkät haluaa voittaa ja seuraavalta tullut ihan selkeä viesti, että halutaan voittaa tätä turnausta. Totta kai ollaan aikataulussa. Toinen erä oli tosissaan hyvä. Todella hyvä meiltä, joo. Oltiin aktiivisia ja ei luule oikein päässyt mihinkään siinä. Mutta jotenkin kolmanteen sitten ihan sama aktiivisuuteen ei pystytty pitämään, niin sai ikävän maalin siinä vähän. No, siinä nyt tapahtui pari virhettä ja niin poispäin. Mutta joka tapauksessa hieno homma, että tultiin takaisin, kumminkin voitettiin peliä. Kyllä se mun mielestä oli meidän hallintaa pääosin. Syyskuusta asti European Trophyin valmistautunut Helsingin Jokerit hävisi turnauksen finaalissa itävaltalaiselle Red Bull Salzburgille. Viinissä pelatun ottelun draaman kaari oli melkoinen. Helsingin Jokerit ei saanut European Trophysta sitä, mitä joukkue oli lähtenyt Viinistä hakemaan. Salzburg voitti jännittävän finaalin 3-2. Jokerien lataus ensimmäiseen erään oli hurja. Ensimmäisen 2 minuuttiin joukkue loi vähintään 3 maalipaikkaa ja 1 maalin. Hyvä alku, että 7 sekuntia maalia ja sitten muutenkin hyvä peli, mutta sitten kaveri tuli vikassa rinnalle ja ohi. Kaveri yritti vaan pitkään syöttää, että ei oikeastaan sitä ohjauksia päätä ja sen takia sanottiin avoimelta, että ne ei juurikaan puolustanut ja ne maalit, millä oli vaarallinen ylivoimana, käyttiin hyväksi oikeastaan 2 ensimmäistä ja 3. tasakentällä. Toisessa erässä Jarkko Ruutu vei kaunilausumalla Jokerit 2-0 johtoon. Erän lopussa Salzburgin Danny Bois toi ylivoimalla punaiset härät maalin päähän. Sama mies rankaisi Jokereita myös 3. erän alkuun. Toinen Salzburgin voiton takuumiehestä oli ex-NHL-maalivahti Marty Turco. It was tough. They battled. They had good net presence. Made it hard for me tonight. It was good. It was a great game. It was a good final in the way it should be. Ottelussa nähtiin finaalipeliksi poikkeuksellisen paljon maalipaikkoja. Jokerien 3. erän hallinnasta huolimatta ottelun ratkaisumaalin iski Salzburgin lainapelaaja Akim Aliu. Tässä on aina ollut tänne turnausta varten 50 tunnin jätkiä, että vähän tietysti alta rimaa sekin, mutta hyvä joukko oli vastassa. Väsynyt Jokerijoukkue palaa kotisuomeen tänään iltapäivällä. Jokerit kärsi tappion Salzburgille jääkiekon European Trophyn loppuottelussa Itävallassa. Jokerit siirtyy johtoon turnauksen isäntäjoukkuetta vastaan vain 8 sekunnin pelin jälkeen maalintekijänä Niklas Hart. Helsinkiläiset lisäävät johtoon 2-0 toisessa erässä, kun Jarkko Ruutu onnistuu maalinteossa. Jokerit menettää 2 maalin johtonsa. Salzburgin Danny Bois tasoittaa pelin 2-2. Itävaltalaiset vievät turnauksen ykkössijan lopulta maaleen 3-2. Voittomaalin viimeistelee Akim Aliu.